Tervetuloa Holiday Club Saimaan peruskiven muuraustilaisuuteen tänne Saimaa Gardensiin. Teille on jaettu ohjelma, jonka mukaan tilaisuus etenee. Mun nimeni on Jukka-Pekka Pajunen, mä toimin Holiday Club Resortsissa projektijohtajana, vastaan tästä Saimaa Holiday Club Saimaa hankkeesta. Helmikuun aikana eläkeyhtiö Varman kanssa löydettiin sellainen ratkaisu, jossa Varma tuli tämän hankkeen kokonaisrahoittajaksi lukuun ottamatta näitä Lappeenrannan kaupungin ja sitten valtion rahoitusosuuksia. Se oli tietysti Holiday Clubille erittäin iso ja tärkeä asia, koska tämä kyseinen Varman päätös vapauttaa Holiday Clubin omia varoja tämän alueen muuhun kehittämiseen. Ja haluan kiittää täällä Varman edustajia siitä, että tämä rahoitusratkaisu saatiin aikaan. Työt etenee hyvin. Siitä kiitokset SRV:lle ja muille urakoitsijoille ja sitten meidän suunnittelijalle Pöyrylle. Hanke on merkittävä, ehkä euromääräisesti suurin koskaan Pohjoismaissa toteutettu tämä vapaa-ajan matkailuhanke. Lappeenrannan kaupungilla on ollut merkittävä rooli tässä hankkeessa alusta saakka. Rohkea päätös oli jo se, että aikanaan Joutsenon kaupunki osti tämän, oliko sairaanhoitopiiriltä, ja lähti tätä aluetta kehittämään. Silloin Joutsenon kaupunki löyti sitten kumppanikseen Miriensis Oy:n ja lähti kaavoittamaan tätä aluetta, ja sitten ehkä vuosi puolitoista näiden starttilaukausten jälkeen me ollaan sitten tultu tähän mukaan. Tässä on Etelä-Karjalan maakunta merkittävänä rahoittajana ja samoin entinen TE-keskus, nykyinen ELY-keskus. Ilman näiden tahojen panoksia ja tukea me emme täällä tänään tätä peruskiveä muuraisi. Palvelkoon Holiday Club Saimaa kunniakkaasti rakennuttajaansa työeläkeyhtiö Varmaa ja siinä liiketoimintaa harjoittavaa Holiday Clubia. Olkoon tämä rakennus rentouttava ja elämyksellinen keskus sekä suomalaisille että kansainvälisille lomailijoille. Ja toimikoon se myös inspiroivana kokous- ja tapahtumapaikkana. Kunnioittakoon tämä rakennus myös sitä työpanosta, jonka siihen ovat antaneet niin hankkeen suunnittelijat kuin rakentajatkin. Tämä peruskirja on suljettu Lieriöön arkkitehdin piirustuksien, päivän Helsingin Sanomien, Suomen tasavallan 2010 kolikoiden ja tämän tilaisuuden kutsukirjeen kanssa.